Jahas. Uusi viikko ja uudet kujet. Maanantai ja heti kalustotappiota tuli, kun ei ei tappiota tullut, mutta en muistanut ottaa tuohon mikrofonin vastaanottimelta välijohtoa, niin nyt mennään ihan kameran mikrofonilla, niin äänimaailma voi olla mitä on. Ja täällä nyt tulee vissiin se mehtätie, joo. Metsikkätie. Henkilövaunulla kävi jo vähän vakoilemassa täällä. Käydäänpä kassomassa mitä täällä on. Täällähän on puita. Mitä puita nämä on? Se on taas sitten eri asia. Nämä minulle kuuluvia puita. Hän näkee leimojen väristä. Ei oo meidän puita, nämä on siniset leimat. Nämä on eri puulaakia. Auttaa tietenkin paljon asiaa, kun alkaa se tietokonetta. Oliko nyt nuo vissiin lippusiimaa laitettu merkiksi? Ilmeisesti on isännälle jääviä polttopuita. Sitä patusta tuu. Keminää. Tuohan se on. Nyt tulee sen näköiset pinot, minkä ne olis meille. On sen verran suorat. No, päätyt. Se on tuo. Viimeinen. 7489 tasolle. Täällä vissi on kahta eri numeroa. Tuommoista numeroa on meillä. Tuossa oli. Joo, tuossa tämä pino on. Täällähän tulee käännytin paikka. Pitääkö mulla käyttää tuo sammuksissa, kun se oli yllättäen punaisella tuo. No, pelkärikkiä varmaan kääntelemäänkin, kun sen verran hittaasti aukesee tuo vaan. Sehän täällä seissu. Kääntykö kerrassa? Pikkusen liian isolla kaasujalalla lähin kiertämään. Kyllä tämä juuri kääntyy. No. Joo, minä olen sen painanut jo. Miksi se ei hyväksy sitä? Nyt se ottaisi. Tämä on semmoisessa selekosessa, että se jo äskettäin puhelin katkesi tuossa, kun tulin tänne. Mitä täällä on, niin nämä puhut.
No. Miksi se pelaa noin viimeis? Siinähän on mäntytukki. Pitäisikö ottaa mäntytukki? Nyt on tosiaan niin oma nosturi on tuota perässä, pitää alkaa tuota testailemaan. Voi olla, että joutuu säätelemään sitä. Nääpä tuossa Herbin kahvit ja vähän räplään tuota tietokoneetta. No niin, kokkelema on oma nosturi, että kuinka paljon tätä joutuu säätelemään tässä yöaikana. Joo, se aikaisemmin kun se alkoi suhisemaan ja kohisemaan, niin kyllä se oli pumpussa se vika siinä kaaniassa silloin. Se oli sääji oli varmaan loppu siinä. Oho, tämä on äkkipika. Näin kylmä. Tätä se vähän haistella ensin, että mitä tässä pitää liikkeitä, niin ensimmäisenä alkaa säätämään. Perjantai ja lauantai välillä.
sen yön. Se väsytti sitten niin mahalta, niin minä otin särkyyn lääkettä vähän. Nukkuu hyvästi sitten sunnuntaa aamuun. No se oli hävin selkäkipu. Minä kovalle sohvalle olin niin nukahtanut tuota silloin lauantai-iltana, kun aloin Martin Pekkiä kahtomaan uusinta jaksoa. Ja joskus 3 aikaa, mitä ääneen oli, minä vessassa kävin sitten. Niin minä ajattelin, että perkele on kyllä vähän selkä on vielä niin jumissa. Tai tuo issias vaivua. Niin mitä meni kovalle lattialle vaan siihen tuo sängystä päiväpeitteen levitin. Mulla on semmonen paksu lankamatto siinä, niin päiväpeito sängystä levitin sitten siihen maton päälle, että ei ihan oo kivikova alusta siinä. Siinä nukkuu. Se varmaan joku 5 tuntia nukkuu sitten siinä lattialla kovalla. Niin. Ja se oli perkele pyhää aamuna, niin selkäkivut ja kaikki häipynyt pois. Se oli kuume nostanut sitten tilalle. Kuitenkin 38 käytti kuumetta vaan. Ei se sitten iltapäivään mennessä alako niinku häipymään, että se vähän kolotti paikkoja. Tänä aamuna ei sitten mitään ole. Näyttänä olipa kerran niin pikainen kuume. Minä tein, johtuuko se sitten siitä lihaskipuhommasta. Sehän saattaa kuumaan nostaa, kun tuommoisistakin. Täytyy vähän panna tuota no, eikö näin noita nappuloita? Millä napilla ne? No. Eikö tuosta keskeltä? Niin, tietysti. Driver 2. Speed ja Saku. Tuohon pannaan tuota vähän pienempi. Pannaan 60, kun se niin saatana joutuin tuota laskee ja pannaan nostolle 85. Kääntäjä on ehkä aavistuksen, pannaan siihen yhden napsun pienemmälle ja samoin toiseen suuntaan. Ja kouraa ei vielä uskalla. Uskalla tuota hokkeilla. Katsotaan miten nämä kiihitysrampit on. Annapa siihen alaspäin tuohon huomin laskulle, niin pannaan tuota yksi napsu tuota. Se tuntuu niin herkästi lähtevän liikkeelle, että tuota rauhoittuuko se yhtään. Kääntö on liian nopea. Ei kerkeä nousta tuota. Huomi ei kerkeä nousta loppien korkeudelle ennen kuin mä siihen tuota käännölle speedia ja Saku tuosta noin, pannaan yksi napsu pienemmälle noin, taitto saapi olla ja yleti saapi olla noin. Otetaanpa sitten ne rampit. Taitto on noin, no joo. Ennenkö se liian hittaaksi? Liian hitaaksi. Oi, se oli joo.
kun ei sitä tarvitse nyt ekstra asennolle laittaa. Sehän auto, auton lohkolta tuo. Huru menee taas tuo ikkuna. Vähän törstettä, se ei ollut. Eikö niin siitä edellisestä, sitä mennään sen edellisestä nosturista pesin tuon tuulilasiksi. Nyt ei muistanut. Katsotaan, se saattoi mennä tuo kääntö ehkä vähän liian hittaalle. Joku kourallinen taas ennen kuin tuomita. Sehän saattaa olla ihan hyvä, hyväkin kun tottuu. Liitoksissa sen vikaa, niin kuin aluksi epäiltiin.
tuli puhelimessa kenttä, että WhatsApp-viesti tuli läpi. Matkasta, kun silloin tuolla Ylä-Lappeessa tuossa rungossa, niin on topparit tuolle kakkospangolle. Siihen viimeistään tarttuu. Tätä, jaksaako tämä liikkua, kun pankkoja siirtää? Kyllä tämä jaksaa. Aaniella ei pystynyt kokeilemaan, eikö se piti panna tuolle alalohkolle tuu. Alalohkolle, niin silloin ei puomi pelannut. Joko se on kuivunut tuo tuulilasi sen verran. Sehän luppaili taas tuota pakkasia. Ja niin kuin oikeita pakkasia. Nämä muuten katsovat, että eihän tullut tuota mihinkään tähän nyt liittyvää. Tuota. Ei tullut. Ei tänne kyllä pitäisi ketään muuta olla tulossa. Meille ollaan vain tämä ajomääräisyys. Vaikka tulleekin, niin ei tuossa näkyy kyllä. Vaikka keulon valot näkyy autosta Tunkylän tielle. Tukkilaiset kyytiin. Nää varmaan tänne tulla tuota uudemman kerran sitten. Oho! Havukuituja ottaa tuosta, kun siinä oli mitä aijaa. Kun se oli, tuossa oli tuossa alakupäässä tuota tietä, mitä näkyy ne eri puut, niin ne tulee tuota ryhmäkuljetusauraa ajamaan tuota. Ja siinä on tuossa isommalla tiellä oli tämmöisiä samoja puita kuulemma, niin ryhmäkuljetus tulee ajamaan niitä siitä tiistaina ja keskiviikkona. Niin ajat tämä maanantai ja tiistaa tuota täältä ja sitten lähtee jonnekin muualle.
Henna tosiaan nosturi mieti, että mitä se tekee. Melko herkillä on liikkeet nyt. Herkillä on liikkeet. Yletini pelaa aivan eri nopeudella. Voi sanoa, että melkein tuppilla nopeudella. Vai ei se nyt tarvi ollakaan semmonen niin kuin mettäkonneissa. Eikä tuu enää takaa. Meni tuntuu. Rengas liikkeelle kaaliksi ja ne siellä vaihtaa tuota siihen huonommat rattaat, että ne jäävi ne talavirattaat meille. Oli se ensi viikonloppuna, kun se lähtee sitten. Luuleo ja sitten sieltä ne tulee hakemaan ne uudet osteet ja viejät ja Poriin ja pistää laivaa sen siellä ja lähtee Jordaniaan. Ei sen kauemmas kuitenkin. Minä että naaron niin justiinsa tuossa minä että jos se olisi Puolaan lähtenyt niin kuin se alun pitää oli tarkoituskin niin minä että kun ensi syksynä menee driftingin kisoihin tuonne Varsovaan. Jossa sillä motorilla tulee vastaan puukuormassa vai ei se kyllä se kauemmas lähti. Vieläkö siihen kehtaa panna? Minkälaisia siihen pitäisi panna? Pitäisi pieni muutosta, mutta eikö minä näitä äsken nostaa. Se on ne aika hyvin menneet nuo kolmiakseliset autot niin kaupaksi tuota. Niitä täällä vielä kuitenkin on tuota aika paljon. Ne kyllä niitä ei tarvitse pitkään mainostaa tuolla netissä, niin ne heti tulee justiinsa tämmösiä näitä joppareitten tuota yhteydenottoja, että tuota ne on melkeinpä oikeastaan, ne vaan sanoo, että he haluaa kaikki mitä on mainoksessa mukana, eli lisävalot sun muut. Sanovat, että lähettäkää lasku siihen ja siihen osoitteeseen, niin he laittaa rahat tulemaan. Sillä se on niin kivuton kauppa, ne ei tyhjää tinkaile eikä minkään. Mm.
neljäakselisia autoja kuulemma, ne menee aika paljon tuo Viro, että Virossahan ne käyttää paljon neljäakselisia autoja, kun ne siinäkin nosturin päällä jatkuvasti ajavat. Niin ne ottaa siihen neljäakselisia autoja. No. Siinä jää näppi puoli nippu. Tuossa äskettä sen verran oli jossain vaiheessa kenttiäkään, oli näkkiä tullut YouTubeen joku kommentti, että ei ole nostokoukkuja, niin ei ole tässä vehkeessä, eikä niitä ole 99% muissakaan täällä pohjoisessa. Minä en tiedä, miksi ne ei niihin ole innostunut. Mullahan tulee tähän vielä eri kärry perään. Minä otan sen oman kärryn, niin siinä on nostokoukut. Kyllä kun minä tähän autoon niin laita, en minä. Tämä on jotenkin niin tyhjä jonnin joutava tämän saatana ketjujen levittäminen. No niin, siinäpä se oli, eikä jää suhisemaan tuota lohkoa. Kävin Patronin työhousut hakemassa tuosta Ylitorniolla IKH, kuulemma aika ottaa pois tuon Timeksin, vai en minä tiedä sitten mitä on viimeisimmät kokemukset Timeksistä, niin ei kyllä kaksinen se laatu ole, vaan kun ei niissäkään ollut enää korkeata selkää. Minä ajattelin, jos se vähän suojaisi enempi selkää, vaan on näissä kuitenkin semmonen. Kyllä se tänne alaselälle nousee tämä takaosa tuosta vyötäröstä. Vähän suojaa, että ei tarttuisi aina niin kylmä. Miten se tulleen pääsi löysemään käsi? Justiinsa tämän takia ne pitäisi ne koukut olla, ettei tarvitse ensin pankkoja siirtää, sitten tulla tänne näitä levittelemään. Niin, ettei kylmä aina tuohon selkään, kun on vaan tavallisia semmosen vyötärönhousuja ollut meillä. Sojuuko se? Kun se riittää tuo, kun laitetaan, että se kettinki menee tuosta ja sitten tuo, niin se lähtee siitä hyvin. No nyt kun se vejetään ilman puita, niin se tulee tiukalle se kettinki, niin sehän tulee täältä näin tuo. Ja sen kun pattuu, niin lähteekö se ennen kuin puu on tuossa? Ei. Lumeet niska. No. Meneepä se nyt siihen koukkuun. Minnes se karkasi tuo ketti. Siitä tehdään tehasasento.
No. No minä kävin aamulla hakkeen tuolta SLP:ltä, niin siihen paraattorin kärryyn tuu vastukset, että saapin niille vilikuille laittaa. No. Saas vaan sinne halliin sulamaan sen. Ja kun ne tuota punaisella lököttää tuo patteri. Siitä virrat pois, ei kun pumppu pois. Ja vepausta sammuksi. No niin kun minä muuten sitä ressua kiinni tuohon. Laitoin minä, että oppiko sitä viikon aikana siinä toisessa nostamassa, että ei ressua ollut. No joo, siinä mä tuota huitasin massakuorman kyytihin. Mehtätie on tämä, ei montaa sataa metriä oo tuohon kylätielle. Se on melko kappea tuo kylätie tuossa. Oliko tästä tullut, se alkaa sitten se vähän levenne tässä ei niin itessään nyt tässä kylätiellä. Ei iso auton kanssa pysty kohtaamaan. Sitä on 5 kilometriä, josta on tätä kappeampaa. Ja sitten tuota alkaa leviämpi tie. Karjasta puhelimeen aina tässä nämä kylien välit. Siinä on heti tässä pikku vajatus nousutus. Pitää sitä siellä, niin se nyt vaihto 3 vaihetta pienemmän. Tukkikuormalla tähän kokkeen, eli minä väjätin pikkusen alle tonni, olisiko nyt 900 kierroksen. Ja vaiheen vipupohja, niin se nakkasi 4 pykälää pienemmän. Sillä se saapi vaihtamaan useamman, että tällä ei tuota pykällettyä, niin tavuuttamalla, että tuolla se vaihtaa niin 3-4. Tietenkin mitä enempi tohtiin vejältä, sen enempiä se pistää tuota pikkupykäliä päälle. Tai pienemmälle, useamman vaihteen. Useamman pykälän. Työstä valot pois, niin ei tuota tyhjää killata tulla peiliin.
on nyt katuvaloa laitettu, kun on risteysalue täällä syrjäkylälläkin. Mitä jossain paikan näkee nyt. Tuommoisia jutskia. Teille ei jäänyt vielä koirien varoituskyltti tuu tien laittaa. Tässä se kans tulee vähän nousua tämmösiä jontoja väjätyksiä. Vaihto kaksi vaihetta vaan, kun se oli tuosta 1200 kierroksesta. Pidin pohjassa tuota vaihekettiä. Se on hyvä Oulolla autolla treenata tämmöisissä paikoissa, missä ei ole tuota pysähtymisen vaaraa. Saapi vähän tuota hajua tuosta, miten vaihelaatikko toimii. Suosittelen reenaamaan, jos vaan on tuota semmosia väjätysnousuja, niissä on helppo opetella tuo vaihelaatikko. Tietää mihin se pystyy suunnilleen. Samoin tämä webaasto tyhjä, se huuttaa tuossa. Kuitenkin kolmisen tuntia, mitä tässä kestää, kun käypi tuon reissu. Varoituslaakasta pitkillä olla. Tosi ärsyttää, kun ne hittaasti sammuu nuo kattovalot. Mulla on viime viikolla Oulussa, kun kävin silloin, mikä päivä se perjantai, niin jää kattovalot palaamaan päälle. Se vissi on relleissä joku häikkä oli, kun se sitten piti räpsäyttää pitkiä valoja, niin se sammuu. Sammuvassa oli päällikkö tuota päivällä käynyt hakkee tuosta Volovolta kaaliksista, niin tämmösiä, mitkä on ruskeita väriltä nämä relleet, niin näillä on 40 amperin relee, niin niillä on vähän parempi kesto tuon niin on-off-homman kanssa, eli se joutuu paljon räpsyttämään. Oli kuulemma sähköasentaja sanonut, että noita he suosii tuota lisävaloasennuksissa. On kuulemma parempia tuohon räpsytyshommaan. Eikä ne oo Mersulla osanneet laskea sitten, että paljonko se tarvii amppereita releen. Tästä ei ollut tietoa paljon, minkä kokoiset relleet siinä oli siinä Volovossa, kun siinä on 12 noita otsin. Onko ne priori vai minkä? Priori, mikä se on merkiltä? Otset. Niitä valoja tuli 12 siihen Volovoon, niin pitääkö siinä ei olla jonkunlaiset relleet kuitenkin? Tässä ei kuitenkaan ole kuin 4 noita laseria.
Tässä se on semmoinen risteys, että se on joka suunta. Näemme alamäki ja noin päin on alamäki. Tämä on niin joka suuntaan kallellaan tämä risteys tässä. Mm-hmm.